voisin kyllä itse ottaa flo. Mä voin ottaa ne kalat kaikki tosta. Äkä nyt mua porata. Vedän noin minit. Mitäs miettii, miten pääsen pois? Ei oikein päästä. Ohi. Päästään itse asiassa, mä pääsen tästä. Kaverit lähtee puskemaan. Sitten lähtee. Ei kun hetkon, itse asiassa lähtee, koska ne on vikatiimi. Ei ne muu osuu. Ne on vikatiimi, voi hittoo. Tämä mä oon kun delfiini konnana. Ui vittu. En ookka. Elkä nyt tappako maa. Kuule he kaikki tänne ja se tulee hakemaan mua. Sun on tyyminä vihu. Se kuuli. Se kuuli stormi. Apua. Apua. Yks alueella vissi ainakin. Mikä viittä. Ei vittu. Miten se ei kuole? Se kuoli. Ota sieltä matskut. No niin mä näin. Noin, joo. Katsokaa paljon materiaalia. Äijät, jos tästä... Äijät, tää oli... Oi vittu! Mitä taas tässä matkuu? Kun mä voin paljon puilta vaihtaa täällä.
ei. Jos mä tän voitan. Mä en voi veistää. Apua! Vittu. Ah. Vittu, siis miten yksi vastaan nelonen 100 matskulla. Onneksi mä olin niin fucking... Siis mulla on niin pitun iso IQ. Mulla on niin pitun iso IQ. Ja mä tajusin, että mä jäin sinne stormiin sen takia, koska nää idiotit lähtee haastamaan. Sitten mä pyörittelen niitä siellä. Ja ne menee knokkiin. En tapa niitä, saa niitten matskut kaikki. Chillisti. Siis ei voi muu... Siis...